Hei, onpa mukava kun löysit tähän. Tämä on sunnuntaivuoro, tämä on Jyväskylän seurakunta ja mä oon Miika Mäkinen. Sunnuntaivuorossa mennään lyhyen kaavan mukaan. Mä toivon, että tämä hetki voisi olla sulle merkityksellinen ja että se voisi olla siunaus. Nyt mennään. Tässä jaksossa me haluttiin pysähtyä sanan rauha äärelle. Rauhaa etsitään ja kaivataan. Sitä suojellaan ja sovitellaan ja toivotetaan ja myös rukoillaan. Se on globaali ja tosi laaja ja kipeällä tavalla ajankohtainen kysymys nyt. Toisaalta sitten se on jotain henkilökohtaista, mielen ja kehon ja sielun levollisuutta, mikä voi olla aika herkkä asia. Toivon Jumala, täyttäköön ilolla ja rauhalla teidät, jotka uskotte, niin että teillä pyhän hengen voimasta olisi runsas toivo. Autuaita rauhantekijät, he saavat Jumalan lapsen nimen. Sinun asuinsiasi on rauhan paikka. Kun tarkastat talosi ja tiluksesi, näet, että mitään ei puutu. Näistä rauhan raamatun kohdista mä haluan tarttua tähän Jobin kirjan 5. luvun jakeeseen 24. Siinä hebrean kielen yksi tunnetuimpia ja käytetyimpiäkin sanoja shalom on käytössä ajatuksia herättävällä tavalla. Sinun asuinsiasi on rauhan paikka. Kun tarkastat talosi ja tiluksesi, näet, että mitään ei puutu. Tässä runossa paljon menettäneen Jobin ystävä jaksaa vielä kuvata sitä hyvää, mitä Jumalan yhteydessä eläminen voisi olla. Tässä shalom ei oikeastaan ala siitä, että jotakin on poissa, että häiritsevä siivotaan pois. Sen sijaan huomio kiinnittyy siihen, että tärkeät asiat on paikallaan. Ihmiset ja eläimet on turvassa. Näet, että mitään ei puutu. On jotakin kokonaista, ehjää, valmista, jonka näkeminen ja kokeminen ja tunteminen on hyvä. Musta näillä sanoilla on hyvä yhteys arkiseen ihmiskokemukseen rauhoittumisesta. Pientä ja suurtakin ihmistä rauhoittaa vaikka nukkumaan käydessä, kun tietää, että ovi on lukossa, päivän työt on tehty ja huomiseen tarvittavat asiat ei ne ole katoamassa yön aikana minnekään. Illalla on tapahtunut tuttuja asioita. Sitten jos oot joskus tarkkaillut koiraa, oot ehkä huomannut, miten se malttaa tulla eteisestä peremmälle, kun se tietää, että koko lauma on palannut kotiin. Ketään ei puutu. Ehkä mun lisäksi on myös joku, joka matkustaessa käy läpi semmoista pyhähköä kolminaisuutta kuin avaimet ja lompakko ja puhelin. Onhan ne kaikki mukana. No niillä pärjää aika monessa paikassa. Shalom, mitään ei puutu. Psalmin kirjoittaja taitaa myös puhua jostain ihan samasta, kun kirjoittaa, että Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Shalom tosiaan tarkoittaa jotain kokonaista ja ehjää, jossa asiat on paikallaan. Ton sanan syvyys tulee koskettavammin vielä kohti, kun sen kanssa astuu oman itsen ulkopuolelle, ihmisten välisiin suhteisiin ja kansakuntien selvittelyihin, tai koko luomakunnan tilaa. Shalom on ikivanha toivotus ja siunaus. Mä voin toivottaa ja haluankin rukoilla, että sinun elämässä olisi asiat kohdallaan. Shalom. Raamatussa toivotetaan useasti, lähde rauhassa, ja meilläkin rippikoulussa palautetaan mieleen Herran siunaus, jossa rukoillaan Jumalan antamaa rauhaa ihmiselle. Toisaalta, kun satutan ja loukkaan ja varastan, niin silloin vien asiat paikoiltaan, rikon sen, mikä oli kokonaista. Silloin olisi syytä laittaa asiat takaisin. Musta on samaan aikaan hätkähdyttävää ja toisaalta tosi osuvaa, että Mooseksen laissa väärintekijälle langetettu korvaus on tuo sama shalom, eli vaikkapa maksu varastetusta viljasta. Takaisin antaessa ja korvatessaan vahingon hän tekee tai antaa rauhan, palauttaa ennalleen sen, mikä oli aiemmin ehjää. 3 suuren uskonnon tärkeä paikka, Jerusalem, kantaa nimessään rauhaa, rauhan kaupunki. Rauhan kaupungissa mä tietysti toivoisin, että kaikki olisi paikallaan ja valmista ja ehjää. Ja nyt katson tuon kaupungin suuntaan ja mietin, että miten olisi millään tavalla mahdollista, että joku korvaus tekisi ennalleen sen tuhon, mitä vuosikausien sodat ja kärsimys on saanut aikaan.
Sen takia on valtavan lohduttavaa ja merkityksellistä, että Jeesus käyttää tätä sanaa shalom. Minä jätän teille rauhan. Oman rauhani minä annan teille. En sellaista, jonka maailma antaa. Olkaa rohkeat. Älkää vaipuko epätoivoon. Sen täytyy tarkoittaa ainakin kolmea asiaa. Ensinnäkin ristillä elämänsä antanut Jeesus on minun puolestani korvaus kaikesta siitä, mitä en voi palauttaa paikalleen. Toiseksi Jeesuksessa mä voin kokea löytäväni rauhan paikalle niin omassa sydämessä kuin toisen kanssa, silloinkin kun olosuhteet ei aivan näyttää siltä. Kolmanneksi Jeesuksen antama esimerkki ja käsky lähettää liikkeelle tekemään rauhaa kaikkien kanssa. Shalom. Minä jätän teille rauhan. Oman rauhani minä annan teille. En sellaista, jonka maailma antaa. Olkaa rohkeat. Älkää vaipuko epätoivoon. Rakas Jumala, opeta meille sinun rauhastasi. Ohjaa ja kasvata meitä olemaan rauhan tekijöitä. Sinä ymmärrät, tunnet ja tiedät meitä paremmin, missä rauhaa kaivataan. Sinä kuulet meitä paremmin, missä huudetaan apua hätään, missä on turvattomuutta, missä hengenvaarassa oleminen on liian tavallista, missä ei uskalleta edes ajatella tulevaisuutta, missä on vaikea pysähtyä ja olla hiljaisuudessa. Anna sinun rauhasi. Anna sen olla lepo, turva, toivo ja uusi anteeksi annon alku tänään. Rakas Jumala, kuule rukous kaikkien ihmissuhteiden puolesta. Tule rauhaksi perheisiin, parisuhteisiin ja ystävien välille. Tee meissä hyvää työtäsi niin, että uskallamme tulla suojiemme takaa ja rakastaa. Aamen. Tätä ikuista laulua lauletaan yhä maailman kaikissa kylissä. Siitä lapsetkin näkevät unia, kaikkein pienimmät äitiensä sylissä. Rauha, rauha, kaikkein pienimmät äitiensä sylissä. Rauha, rauha, kaikkein pienimmät äitiensä sylissä. Tätä ikuista rukousta rukoillaan yhä maailman kaikissa kylissä. Siksi miehetkin kutsuvat vaimojaan levon löytävät toistensa sylissä. Rauha, rauha, levon löytävät toistensa sylissä. Rauha, rauha, levon löytävät toistensa sylissä. Tätä ikuista toivoa hoivataan yhä maailman kaikissa kylissä, että rauha jo tulisi maailmaan, talot nuokkuvat hiljaa yön sylissä. Rauha, rauha, talot nuokkuvat hiljaa yön sylissä. Rauha, rauha, talot nuokkuvat hiljaa yön sylissä.